Ja ollaan livessä, olkaa hyvät. Tervetuloa tänne Ounasvaaralle Lapin urheiluopiston ympäristöön. Me ollaan tässä, minä olen Petteri Pohja, Lapin ammattikorkeakoulun liikunnan koulutuksen lehtori ja mulla on tässä kaverina Pauliina Turpela Fysiolainilta testauksia ja diagnostiikan asiantuntija. Ja nyt me mennään sitten tutustumaan tänne Ounasvaaralle urheiluopistoympäristöön rakennettuun uuteen Arctic Sport Work Labiin. Ja ilma on kaunis ja nyt mennään sitten takaisin sisälle. Ensimmäinen mennään tähän urheiluopiston kuntotestaustilaan. Ja täällä meillä onkin sitten urheilija jo harjoittelemassa tässä uudella isolla rötkuin tämmöisellä juoksumatolla. Ja tässä voi tosiaan sitten hiihtää vapaalla ja perinteisellä tyylillä tai vaikka sitten pyörällä testata urheilijoiden kuntoa ja hapeuttokykyä. Ja meillä on testaajana tässä nyt sitten Janne Hyyppä tuolla, hiihtovalmentaja ja urheilutestauksen asiantuntija. Ja tässä sitten on uusi oppimisympäristö, jossa niin voidaan urheilijoita testata ja tuolla toisella puolella näkyykin sitten vapaiden painojen mittaamiseen ja arviointiin uusi laitteisto. Sielläkin urheilija nostaa painoja ja urheilussa monesti ääntä ja meteliä riittää, niin tässäkin tilassa. Ja tuolla sitten näkyykin niin mittauslaitteistoa, uutta videoanalysointia, voimakiihtyvyysantureita ja tässä pystytään sitten niin kuin analysoimaan teknistä suorituskykyä ja lajinomaista voimaharjoittelua. Janne, miten olympialaiset meni? Mehän meni suomalaisista oikein hyvin. Huikean määrä mitaleita hiihdosta ja jääkiekosta. Ja täällä jatketaan niin yhteistyötä kansallisissa verkostoissa, että saadaan kansainvälistä menestystä jatkossakin. Kyllä. Tässä touhutaan kaiken tasoisten urheilijoiden kanssa ja toivottavasti pystytään tukea sitten seuraaviin olympialaisiin taas tämänkin ympäristön puitteissa valmistautumista. Miten noita screenejä tuolla hyödynnetään tässä toiminnassa? No näitä hyödynnetään tekniikkaa, harjoittelua ja tekniikka-analysointiin ja pystytään tekemään sieltä sitten videotallenteita ja analyysejä tekniikoista. Hiihtoon, juoksuun, pyöräilyyn. Eli tämmöistä toimintaa täällä ja tuolla on sitten tuommoinen ihan oma tilansa voima-analysointiin. Niin täältä sitten näkyy urheilijan suorituksista teknisiä mittauksia. On nopeutta, voimakäyrää ja sitten näkyy täällä videolla, miten se painonnoston tanko on liikkunut ja niin pois. Pystytään sitten kehittämään sitä urheilijan tekniikkaa ja suoritusta. Ja tämä vaatii myös asiantuntija sitten aina tähän tekemään, että vaaditaan sekä tekniikkaa että osaamista. Ja Heikki Keskitalo tässä nyt analysoi sitten tätä toimintaa. Ja sitten meillä on täällä Mietu Korhonen, joka on tämmöinen tekninen tuki ja liikuntateknologian ja tietotekniikan asiantuntija, joka sitten vaaditaan myös tämmöisessä ympäristössä, että valmentajat voi valmentaa, mutta valmentajilta monesti puuttuu semmoinen tekninen ja tietotekninen osaaminen, joka vaatii sitten oman tukeensa tähän, että ympäristöstä saadaan kaikki irti. Ja tosiaan me tehdään tässä yhteistyössä, tässä on urheiluopiston porukkaa, urheiluopiston ihmisiä ja urheilijoita ja sitten me Lapin ammattikorkeakoulussa pyritään sitten palvelemaan myös urheiluopistoa ja tekemään yhteistyössä erilaisia asioita. Tosiaan tässä Arctic Sport Work Labissa, niin täällä alakerrassa toimii myös Lapin urheiluopiston valmennuskeskus, jossa on sitten valmennuksen osaajia. Heidän toimistonsa on siellä ja siellä on uintivalmentajaa, hiihtovalmentajaa, jalkapallovalmentajaa, yleisurheilua ja niin poispäin ja psyykkisen valmennuksen asiantuntijoita ja Lapin urheiluakatemia koordinaattori ja huippu-urheilukoordinaattori Reijo Jylhä toimii muun muassa siellä ja tuossa yläkerrassa sitten on vastaavasti Lapin liikuntaklinikka. Täällä näkyy, jossa sitten tehdään, siellä on lääkäripalveluita, fysioterapiapalveluja ja hierontapalveluja ja tietysti me pyritään, että me ikään kuin talona toimitaan myös tämmöisessä hyvässä yhteistyössä. Ja täällä käy muun muassa fysioterapiaopiskelijoita työharjoittelussa ja liikunnanohjaaja-opiskelijoita sitten harjoittelussa ja tekemässä opinnäytetöitä. Nyt mennään sitten rakenteilla olevaan tilaan tänne Lapin AMK taitolabraan ja tässä meillä nyt onkin
Pauliina sopivasti testaamassa uutta laitetta. Meillä on tämmöinen Desmotec-laitekokonaisuus voiman mittaamiseen. Ja tässä on nyt sitten tämmöinen iso inertiaalisen voiman käyttöön perustuva tämmöinen talja, jossa on sitten tuommoinen ikään kuin väkipyörä tuolla alhaalla, joka vastustaa liikettä molempiin suuntiin. Kun tehdään konsentrista tai eksentristä voimaharjoittelua, niin molempiin suuntiin tulee vastus. Ja tuolla sitten meillä on analytiikkaa, eli tuolta tabletilta näkyy sitten arvoja, että kuinka paljon voimaa on tuotettu missäkin kohtaa, kuinka paljon konsentrista ja eksentristä. Ja sieltä sitten saadaan raporttia, että esimerkiksi puolieroista, että onko urheilijan tai jonkun asiakkaan vasen ja oikeanpuolisesti tasapainossa ja onko voimantuotto sellaista kuin tarvii. No tässä seuraava laite meillä onkin sitten tämmöinen e-board, eli evaluation board, jossa voi tehdä tasapainoja, hyppelytestejä. Ja tuolla on sitten semmoiset voimalevyanturit, jotka analysoi voiman tuottoa ja hyppykorkeutta ja sitten tasapainoa, että kuinka esimerkiksi vasen ja oikea jalka toimii tässä hypyn aikana. Ja näissä on paljon erilaisia testiprotokollia, erilaisia hyppytestejä ja askelustestejä, mitä sitten voidaan käyttää hyödyksi niin liikunnan ja kuntoilun ja urheilun arvioinnissa. Sillä aikaa, kun tuossa Pauliina laittaa vielä niin vehkeitä valmiiksi, näytetään tuommoinen Desmotecin 3. kyykkylaite, mutta meillä on sitten tässä tämmöinen iso kokonaisuus liikkeen, liikkumisen ja kävelyn arviointi. Ja tässä on tämmöiset ohjelmistut, liikekamerat ja sitten on tämmöiset ohjelmat tämän kokonaisuuden käyttöön ja hallintaan. Ja tämä kokonaisuus on sitten tässä sillä tavalla integroitu, että useampi eri mittaus- ja arviointilaite on integroitu yhteen, jolloin pystytään kokonaisvaltaisesti analysoimaan esimerkiksi kävelyä. Ja tässä on tämä juoksumatto, perinteinen juoksumatto sillä erolla, että siellä on voimalevyanturit tuolla molempien mattojen alta. Matto on jaettu 2 osaan, joita voidaan hallita erikseen. Ja sen lisäksi tuo juoksumatto kulkee ylös ja alas sekä sivuttain voidaan heiluttaa sitä, eli pystytään tekemään sitten tämmöistä ikään kuin häirintää siihen kävelyyn ja harjoittamaan sitten esimerkiksi tasapainoa. Ja täältä sitten löytyy täältä seiniltä ja nurkista niin 10 Viconin liikekameraa ja sitten tässä asiakkaaseen tai urheilijalle laitetaan semmoisia markkereita niveliin, joilla voidaan sitten kuvantaa sitten liikkumista, nivelkulmia ja voimantuottoa sitten sen kävelyn aikana. Ja voidaan kuntouttaa, jos on esimerkiksi alarajavammoja, nilkka, polvi tai lonkka operoitu, niin voidaan sitten tässä kuntouttaa ja todeta, että missä kunnossa niin kuin asiakas on. Sen lisäksi tähän on lisätty tämmöinen virtuaalimaailma, jolla pystytään sitten ottamaan tämmöinen havaintomotoriikka-elementti mukaan, eli liikkeen aikana tulee erilaisia havaintoja tai häiriötekijöitä, joihin joutuu sitten reagoimaan. Esimerkiksi sieltä sataa vaikka palloja niskaan ja sun pitää niitä torjua, tai on tie, jota pitkin sun pitää kulkea sitten ylös, alas ja sivuttain. Sen lisäksi on ihan tämmöiset perinteiset videokamerat täällä, joilla pystytään sitten kuvaamaan ja tallentamaan. Ja kaikki nämä sitten ikään kuin synkronoidaan tuolla ohjelmistossa ja saadaan kokonaisuus arvioitu. Ja nämä on valideja medical deviceja, eli pystytään asiakastyössä tai potilastyössäkin käyttämään. Ja me pyritään tietysti hyödyntämään tätä fysioterapiassa, sen lisäksi tekniikan opettelussa täällä ohjelmistojen avulla, mutta sitten ihan liikunnan koulutuksessa ja urheiluvalmennuksessa ja harjoittelussa. Ja täällä nyt onkin sitten tämä 3. laite, Desmotecin tämmöinen kyykky voimaharjoituslaite, ja tässä on sitten tuolla voimalevyt tuolla alla, ja niin kuin huomattu, tuo kiekko vastustaa liikettä ylös-alas suuntaan, ja tällä voidaan sitten mitata ja arvioida kyykkysuorituksia tai harjoituttaa. Ja tuossa nyt on paria eri esimerkkiä. Tämmöinen sivukyykky on mahdollista. Sitten voidaan tehdä vaikka yhdelläkin jalalla, jos halutaan. Tai tämmöistä
liikettä, ikään kuin viistoa liikettä diagonisuuntaan ja tällä tavoin me saadaan sitten validia dataa sekä opinnäytetöihin, tutkimus, TKI-toimintaa, mutta sitten ihan valmennuksen tueksi. Ja tähän tilaan rakentuu semmoinen kokonaisuus taidon oppimisen, liikunnan ja urheiluvalmennuksen tueksi ja Lapin liikunnan koulutuksen opetustoimintaa tukemaan. Tuliko Pauliina jo hiki? Tuli. Reisissä tuntuu kyllä ja koko kropassa. Tänne tosiaan, jos jollakin on kiinnostusta ja haluaa tulla tutustumaan, niin mielellään otetaan tänne eri yhteistyökumppaneita ja yrityksiä ja kaikkia kiinnostuneita sekä tutustumaan tähän ammattikorkeakoulun tilaan, mutta myös samalla koko Arctic Sport Work Labin tiloihin ja toimintoihin ja ihmisiin. Tervetuloa tänne vaan ja täällä homma menee koko ajan eteenpäin. Tervetuloa reinoilemaan.